Morjesta! Tervetuloa mukaan Kiinteistöakkujen matkassa osa 3. Jos et ole kattonut osa 2, niin löytyy tuosta alhaalta. Mutta tänään me tutustutaan sähkön reservimarkkinaan ja nimenomaan osana kotiakkupakettia. Mitkä siinä on mahdollisuudet, mitkä siinä on riskit ja pitääkö paikkansa, että siitä voi ansaita jopa tuhansia euroja passiivista tuloa vuodessa. Tervetuloa mukaan! Mä haluan nyt painottaa, että tämä akkupaketti ei pelkästään nojaudu siihen, että me tasapainotetaan Suomen sähköverkkoa ja saadaan passiivista tulovirtaa siitä. Ennen kaikkea tämä akkupaketti nojautuu siihen, että tästä kapasiteetista, mikä tässä nyt on, niin 10 kilowattituntia, eli 2/3 on kiinteistö omassa käytössä, sulmassa sinne aurinkosähköylijäämä ja käytännössä keplottamassa pörssisähköhintaa alaspäin. Osta halvalla, käytä omaan käyttöön, kun on kallista. Mutta sitten täällä tulee aina yksi palikka näistä 5 kilowattituntisista moduuleista, joka yhdessä tämän 10,8 kilowattin inverterin kanssa niin osallistuu sinne reservimarkkinaan. Meidän täytyy nyt siis tietää, mikä on sähköreservimarkkina. Ja Fingrid ylläpitää tätä markkinaa ja heidän tehtävänä on tasapainottaa Suomen sähköverkko niin, että kulutusta ja tuotantoa voisi aina yhtä lailla, yhtä paljon. No, sitten taas on totta kai tilanteita, että esimerkiksi tuulivoimaa on paljon ja tuotetaan paljon sähköä, mutta kulutusta ei ole Suomessa niin paljon, niin silloin tarvitaan joku elementti, joka vakauttaa sähköverkon taas tasapainoa. Ja tätä varten on luotu reservimarkkina. Fingrid ylläpitää ja sitten reservitoimijat tarjoaa reserviä juuri näitä tilanteita varten. Minkä takia tämä on oleellista? Niin sen takia, että sähköverkko pysyy tasapainossa ja näin ollen sähkölaitteet toimii. Fingridillähän on nyt semmoinen vaatimus, että sulla tarvii olla valtava määrä akkukapasiteettia, jotta sä voit osallistua reservin tarjoajaksi. No, kellä omakotitaloasujalla ei niin paljon ole, niin tänne väliin tarvitaan käytännössä Fingrid, palveluntarjoaja ja sitten omakotitaloasuja. Eli joku palveluntarjoaja väliin, joka virtuaalisesti koostaa monesta omakotitalo pienakusta, ison virtuaaliakuston ja he osallistuu sinne Fingridin reservimarkkinaan. Tämä on käytännössä omakotitaloasujalle keino päästä käsiksi passiiviseen tuloon reservimarkkinasta. No niin, sitten aletaan puhua hiukan ansaintapotentiaalista ja mahdollisuuksista. Niin kuin nyt ollaan puhuttukin, niin passiivista tuloa tuottaa reservimarkkina, eli siis siitä maksaa Fingrid palveluntarjoajalle, että kapasiteetti on käytössä nimenomaan tasapainottamaan Suomen sähköverkkoa. Ja millaisia korvaukset on ollut historiassa, niin nyt viime vuosina korvaukset on ollut aika mukavia. Käytännössä kotiakustoilla on semmoista 1000 eurosta 3000 euroa passiivista tuloa voinut saada vuodessa. No, palvelun tarjoajahan ottaa sieltä välistä aina jotain. Sitten taas ja kuluttajalle jää noissa tapauksissa suurin osa. Ansaintapotentiaali tekee tästä sen, että hei, kuulostaapa hienolta, mutta riskejäkin on olemassa. Riskejä on olemassa se, että totta kai kun sä omistat omakotitalon asujana sitten taas se akusto, niin aina kun sä lataat sähköä sähköverkosta sinne, vaikkakin tässä sähköverkon tasapainottamisen tarkoituksella, niin sä joudut maksaa siitä sähköstä silloin. Sitten taas mikään ei anna takeita, että reservikorvaukset pysyy hamaan tappiasti korkeina, niin se on aina omanlaisensa riski, joka tämmöisessä passiivisen tulon hankinnan tapauksessa on. Palaan taas siihen, että silloin tää on järkevää, että hajautetaan riskiä niin, että tää on vain yksi ominaisuus kokonaisessa akkupaketissa. Millainen on tulevaisuuden näkymä? Ennusteitahan on olemassa. Nyt tarvii tietää taas, että palataan, että mikä luo kysynnän, niin Fingrid. Ja Fingrid on linjannut, että seuraavan 5 vuoden aikana reservien tarve kasvaa kohiste. Ja minkä takia se kasvaa, niin sen takia, koska tuulivoimaa ja aurinkovoimaa on tulossa vielä niin paljon Suomeen lisää, ennen kaikkea tuulivoimaa, joka aiheuttaa ailahtelua ja heiluntaa Suomen sähköverkkoa. Tää luo kysyntää. Sitten taas, mikä tekee korvauksista jossain kohtaa pienemmät, niin se, että sinne tulee yhtäkkiä palveluntarjoajia paljon enemmän. Ja no, ei niin, että pikku omakotitaloakkuja asennellaan tosi paljon, se ei heilauta vielä tosi suuresti, mutta markkinaa heilauttaa se, että tänne tulee jalkapallohallin kokoisia halleja täyteen akkuja, ikään kuin akkuhalleja, jotka pelkästään on tarkoitettu tähän sähköverkon tasapainottamiseen. Ja sitten taas siellä on korvausta jakamassa paljon enemmän palveluntarjoajia, niin silloin ne korvaukset alkaa pienenee. No, mikä on niin ennuste ja tulevaisuus näitten mukaan, niin muutamia vuosia tosta on vielä saamassa varmasti hyvää ansaintaa. Mutta sen jälkeen tulevaisuus
näyttää ja arvioiminen sinne 10 vuoden päähän on tosi vaikeaa. Summataan vähän tätä mielenkiintoista asiaa eli sähköreservimarkkinaa. Siinä on ansaintapotentiaalia varmasti muutamat vuodet aika kivasti, mutta siinä on myös isot riskit ja se on vaikeasti ennustettavaa, kun mennään monta vuotta eteenpäin. No, milloin se on kannattavaa? Onko se kannattavaa? Se on kannattavaa silloin, kun sä otat muutenkin akkupaketin ja hyödynnät osan 1 ja osan 2 ominaisuudet jo siinä akkupaketissa ja tuot tämmöisen ominaisuuden lisänä akkupakettiin. Silloin se tekee käytännössä paljon kustannustehokkaamman ja nopeamman käytännössä investoinnin takaisinmaksuajan sille koko akkuinvestoinnille. Se myös hajauttaa riskiä suoraan noissa kohtiin. On totta, että jos se joku on perehtynyt sähköreservimarkkinaan tosi isosti, niin sinne pääsee paljon syvemmälle vielä sukeltamaan. Ja mielellään sukelletaankin yhdessä niissä kohtaa, mutta tää oli tämmönen käytännössä kansankielellä omakotitaloasujalle, että mitkä on mahdollisuudet ja mitkä on riskit ja kannattaako se vai ei. Summaten kannattaa osana kokonaisuutta. Ansaintapotentiaali on, mutta vaikea ennustaa. Kiitos kun katsoit osan 3. Seuraavassa jaksossa me paneudutaan siihen, että miten kiinteistöakku mitoitetaan ja miksi mitottaminen on niin tärkeää, jotta akustosta saadaan kannattava. Seuraavaan kertaan, moro!